Niin. Elikkä sitten katsotaan tää, elikkä hiuslakkaa kummallekin. Minkä takia sun pitää Juudas mennä? Välein mun koira tulee sanomaan, hei Juudas tuu tähän nyt. Tuo mikä meikkivideo. Tässä on Juudas ja sen päähän kopsahti se hiuslakkapullo, kun se piti olla. Sano hei, hei. Limppu parka sai ihan hiuslakkapullosta päähän. On nyt siinä. No niin. Eli sitten ihan kevyesti käsi sinne. Ja pyöritellään vähän. Ja nythän kannattaa katsoa silleen, että toi tukan loppu, elikkä latva tulisi sillä lailla tonne kiekuran sisään, niin sitten se saadaan jemmattua sinne hiuspinnin kanssa. Eli periaatteessa kun sä oot pyörittänyt sen sun käden ympärille, ja kun siinä on tarpeeksi hiuslakkaa, niin sä saat siitä rakennettua ihan hyvinkin helposti tämmösen tötterön, joka saa ihan hauskaa vibaa sillä, kun tekee siitä tommosen avonaisen. Eli jättää sinne ton kaaren ihan niinku koko matkalta auki. Elikkä sitten katot vaan, että kaikki ylimääräisetkin hiukset on sinne klousattu pinneillä. Ja sitten kun siinä on toi rinkula, sieltä menee sormi ihan koko matkalta läpi. Sitten siihen saa semmosen, mistä kaiken järjen mukaan vähän paistaa valokin. Niin varsinkin silloin, jos otetaan valokuvia, niin se näyttää kauhean hauskalta, kun sieltä on niinku tulee vähän valoa sieltä tötteröstä. Valot tötteröön. Elikkä nyt sitten ei oikeastaan olisi enää mitään muuta kuin tää ponnari ja että haluuko sitä sitten lähteä kihartamaan. Tai haluuko tähän laittaa jotakin hiuskiehkuraa tai jotakin koristetta, niin ne pystyy tässä vaiheessa sinne laittamaan. Joskus esimerkiksi on ihan kiva laittaa joku rusetti tai joku muu tohon tukkaan. Niin se tulee siihen kivasti esille. Sitten taas Anoppini hommaama huulenrajauskynäpy. Elikkä huulet lähdetään rajaa sieltä aamorin kaaresta. Ja aina sinne ulkonurkkaan asti. Nythän se on kivan näköinen. Eli näin. Ja alhaalta. Näin. Eikä ainakaan näin. Voi vittu. Just kun oli hienosti. No niin. Sitten vaan värittelet sen sisäosan sieltä. Elikkä joskus huulenrajauskynääkin pystyy käyttämään ihan loistavasti huulipunana. Ja itselläni ainakin, niin tää huulenrajauskynä pysyy paljon paremmin huulipunan roolissa kuin mitä mulla normaalisti huulipuna itse pysyy.
Noin. Sitten jos haluaisi olla tosi tarkka, niin voisi vielä topspuikolla käydä ton huulen rajan läpi. Että se on niinku satavarmasti tasainen. Ei muuta kuin korvikset korviin. Mua naurattaa vieläkin tuo koira. Juunas sai hiuslakkapullosta päähän. Ja näin me laitetaan korvikset. Ja sitten ei muuta kuin tuttudu, tittiri. Oikein hauskaa päivää kaikille ja kiitos. Toivottavasti opitte tytöt tästä jotain. Älä lyö koiraa hiuslakkapullolla päähän.